Mä olen rakentamassa tällä hetkellä unelmien huvilaa, ainakin noin leikisti. Niin mistä mun tulisi lähteä liikkeelle, koska mä tiedän, että perustukset on kaiken A ja O? Kaikkein tärkein on selvittää alkuun maaperän kantavuus. Kun maaperäasia on selvitetty, jos se on kalliotontti tai paalutettava, niin minkälaisia ratkaisuja? Tulevat maanpinnan muodot vaikuttaa siihen, laitetaanko tasaamaan ratkaisu vai rinneratkaisu. Ja rinneratkaisuun pystytään tekemään paikalla valumenetelmällä tai sitten kellarielementeillä toteuttaa kellariperustukset. Mitenkäs sitten tämä ekologisuus? Kuinka paljon jätettä syntyy? Joo, tontille jätteiden määrä minimoidaan ja muottikalusto esimerkiksi viedään pois. Sinne ei jää jätettä. Onko se nopea, koska mulla on tietysti kiire saada huvila pystyyn? Joo, kyllä hyvinkin nopea on se toimitusaikataulu sillä työmaalla. 2-3 päivää, niin pääsee jatkorakentamaan.